No niin, morjesta, morjesta kaikille. Attelin tehdä tällaisen videopostauksen tästä omasta kehon kuvasta ja mitä siihen liittyy meillä naisilla. Eli mehän naiset ollaan varmaan suurin osa jollakin tavalla aina huolissaan sitä omasta ulkonäöstä ja siitä, miltä me näytetään. Me laitetaan niin kuin tuhansia euroja vaikka ripsien pidennyksiin, rasvaimuihin, implantteihin, ihan mihin vaan. Ja se on ihan fine, ei siinä mitään. Mutta mutta musta tuntuu, että siellä syvemmällä on kyllä jotain niin kuin sellaista piilossa tämän omaan kehoon liittyen, mitä, millä me yritetään jotain muuta paikata sitten. Ja mun oma tarinahan on sellainen, että mä oon niin 20 vuotta sitten lähtenyt ensimmäisen kerran laihuttamaan ja en ollut todellakaan tyytyväinen omaan kehooni. Aina olen pitänyt itseäni lihaavana, jotenkin epäsopivana, isompana kuin muut, vaikka on ollut ihan normaali Urheilu paljon, lihaksia tietysti ollut aina jonkin verran, on ollut body fitness-kisoissa, paino on vaihdellut aina jonkin verran, on elämäni aikana laihduttanut ehkä jopa sataa kiloa, laskin tuossa noin oikeasti. No en ehkä ihan niin paljon, mutta paljon on niin kuin, laihduttanut ja jo sitä painoa ja aina sellaisen niin itseinhon kautta. Mutta kun joku kuutisen vuotta sitten mulla lähti vähän tällainen toisenlainen asenne tähän elämään, arvot muuttu, maailmankuva muuttuu, niin sitten mä myös kehoani kohtaan aloin tuntemaan erilailla. lailla. Ensimmäistä kertaa aloin ehkä vähän kunnioittamaan sitä sun muuta. Mulla on tällainen pieni vauva täällä, joka sitten vaatii huomiotansa. Joo. Saatte nähdä imetystä tässä ehkä samalla. Haluaisko upi vähän kikkimaitoa? Joo. No niin. Noi. Imetän tässä samalla. Mutta siis, että laihuttanut on, en ollut ikinä tyytyväinen omaan kehooni. Aina jossain liikaa, lanteilla liikaa, mahassa liikaa. Ja tota, se ollut, en ole voinut niin kuin hyväksyä itseäni sellaisena, kuin oikeasti olen. Nyt raskauskiloja on vielä jäljellä. Painan noin 90 kiloa. Voin sen tässä sanoa. Jos joskus muutama vuosi sitten olisi vielä sanonut, että mä joskus painan 90 kiloa, niin mä olisin niin kuin ajatellut, että ei, mä, mä, elämä tulee olemaan hirveä ja mä en nyt kestä. Nyt niin, Onko on muuttunut tää oikeasti tää kehon Tämä kehon kuva, Tai mitä mä ajattelen itsestäni. Eli mun tavallaan itse tunto ja arvostus ei enää, enää niin olekaan sen siitä riippuvainen, että mitä mun paino on. Oikeasti. Kuvitelkaa nyt sen on vasta tajunnut, että oikeasti sitä kehoa voi niin kunnioittaa, rakastaa, olla sinut sen kanssa, sitä painosta riippumatta. Eli jos nyt ajatellaan vaikka 6-7 vuotta sitten harrastin silloin vielä fitnesslajeja, niin silloin oli timmissä kunnossa ja näin, niin en mä ikinä ajatella omasta kehostani, että oikeasti se olisi jotenkin hyvä tai kaunis. Se oli aina, että hyi, hyi tuossa on sitä tai tätä. No ehkä joskus ajattelin, että no ei ole hyvässä kunnossa. Mutta suurimmaksi osaksi en kuitenkaan. Nyt on tilanne toinen, ja haluankin sen olevan näin. Se ei kuitenkaan tarkoita sitä, ettenkö mä sitten niin vois puottaa esimerkiksi painoa, jos siltä tuntuu. Ja nyt on tuntunut siltä, että mä oikeasti niin keskityn enemmän tähän vauva-arkeen, syön vapaasti, työn terveellisesti, en, en kuitenkaan rajoita sitä kalorimäärää juuri ollenkaan vähän univajetta ollut ja näin poispäin, niin mun ei tarvitse niin kuin tavallaan päässä, niin hikipakolla pakolla pakko mielteisesti lähteä nyt tässä laihuttamaan. Mä voin olla sinut tässä hetkessä nyt kehoni kanssa, vaikka onkin vähän pyöreämmässä kunnossa. Ja se on niin kuin tosi vapauttavaa, että voin, voin niin kuin ajatella näin, koska se on ollut niin kuin elämästäni 30 vuotta tyyliin lapsesta asti niin kuin että on jotenkin väärän kokoinen ja vääränlainen. Niin nyt, nyt onneksi, onneks on pikkuhiljaa pääs, päässyt työstämään sitä niin pään sisäistä maailmaa, kehon, kehotuntemuksia, eli tunnekehoa työstämään ja pystyn niin kuin näin rehellisesti tässä puhumaan tästä asiasta. Mutta uskon, että aika monella naisella, riippumatta siitä oikeasti miltä ne näyttää tai minkä kokoisia ne on, niin on aika paljon sellaista kehollista itseinhoa olemassa sitten. Ja se on tosi surullista, koska se syö tosi paljon energiaa meiltä naisilta ja se tekee meistä tosi sellaisia niin kuin haavoittuvaisiakin, vaikka me oltaisiko tosi kovia kovia ulkoisesti. niin Kun meillä on nämä keholliset asiat, että me koemme jotenkin, että ollaan niin kuin vääränlaisia tai vaikka kuinka me yritetään siihen ulkonäköön panostaa, niin... niin ei se silti niin kuin muutu miksikään. Niin Tämä on sellainen juttu, mitä itse ainakin haluaisin tuoda tässä nyt omassa työssäni. Niin toimin siis personal trainerina, ja sehän tässä välillä itseään niin se ääni joku siellä, että no jos sä oot vähän ylipainoinen ja pyöreä, niin voitko sä olla personal trainer? No mä koen sen asian itse niin, että kyllä mä voin olla. Koska mä tiedän kyllä, mä pystyn samaistumaan ihmisiin, jotka esimerkiksi kamppailee painon kanssa, Mä pystyn samaistumaan ihmisiin, jotka niinku käy läpi tavallaan niitä kehollisia asioita, itse itseinhoa, tällaista, mitä on tosi paljon niinku ite, kamppailut itse sen kanssa. Niin pystyn tosi paljon samaistumaan näihin ihmisiin, enkä mä koe, että se olisi niinku mun ammattitaidosta mitenkään pois, että jos vaikka itse on vähän jotenkin pyöreä. Toki se sisäinen ääni aina puhuu, että ei, personal trainerillä pitäisi näkyä sixpackia, se pitäisi olla tosi fit, mutta... No, ehkä joku kokee sen asian niin, mutta itse niin tällä hetkellä se on, että okei, asia on nyt näin, eikä mun tarvitse sitä sen enempää tavallaan vatvoa. Että kyllä ne oikeat asiakkaat sitten löytää mun valmennuksiin sitten kuitenkin. Joo, vähän rönsyilei juttu tässä nyt, kun on vähän univelkaa tullut, tullut hankittua tuossa tuossa vauva tässä näin imettäessä yöllä sun muuta, mutta tota... Ehkä, ehkä saatte sen pointin. Mitä haluaisin vielä sanoa, niin tosiaan, että voitte ihan hyvin nyt niin kuin arvostaa sitä omaa kehoa ihan tässä hetkessä, riippumatta siitä, minkä kokoisia te ootte. Rakastakaa, hellikää, hellikää, hyväilkää sitä omaa kehoanne, koska se on ainutlaatuinen kapistus ja siinä teidän täytyy asua se koko ikä, ikä sitten. Joo. Tästä voisi jutella paljon syvellisemmin ja enemmän ja mennä niin kuin tosiaan syvemmälle tänne pinnan alle. Tämä oli ehkä tällainen pintaraapasu, mutta minusta niin alan kokea koko ajan, niin kuin, kun mä olen miettinyt, että mitä mä haluaisin tuoda omassa valmennuksessani vielä niin kuin painottaa, niin se on myöskin hyvin paljon just, just, tätä, tätä kehonkuvaa, koska itsellä on niin pitkä historia sen kanssa, että on kamppailu painoa pudottanut, ruoskinut, rääkännyt sitä kehoaan, niin tämän aihealue alkaa itsellä tulla sellainen, että mä oon nyt saanut niitä lukkoja aukastua, koska mä en tällaisista asioista, koska ne on nyt arkoja ja aikaisemmin ollut itselle, niin mä en olisi pystynyt puhumaan näistä asioista ennen vapautuneesti. Niin, niin nyt mä koen, että mä pystyisin myös auttamaan tällä saralla ihmisiä aika paljon, niin sen takia sitten varmasti tuun jatkossa postailemaan ja tekemään videoita tästä kehonkuva-aiheesta ja yleensäkin painon pudotuksesta ja näin poispäin, että, että niin, hyvä, taas katkaisi ajatus, mutta ei se mitään. Mä jatkan vielä Urho Imettämistä. Hauskaa päivän jatkoa teille ja hellikää kehoanne kaikin puolin. Morjes!